1972 kansainvälisen organisaation nimeksi muutettiin JC's International. Ja vuonna 1988, jolloin myös toimin Porin nuorkauppakamarin puheenjohtajana, nimi muutettiin takaisin Junior Chamber Internationaliksi. Tapahtumia ja kuohuntaakin on ollut lähes jokaisella vuosikymmenellä. Mutta siirrytään nyt 80-luvulle ja poimitaan sieltä muutama mielenkiintoinen juttu. Elokuussa 1984 United States JCs päätti kansallisessa kokouksessaan Tulsassa, että vihdoinkin naiset voivat liittyä nuorkauppakamarin jäseneksi. Päätöstä edelsi kuitenkin Minnesotan korkeimman oikeuden päätös siitä, että järjestö voisi kieltää jäsenyyttä sukupuolen perusteella. Seuraava vuosi, 1985, olikin sitten Yhdysvaltain JC Women-organisaation, joka tunnetaan myös nimellä JCETS, viimeinen vuosi. Naisjärjestö ehti toimia 10 vuotta erittäin aktiivisesti, ja sen vuosikongressissa vuonna 1984 Atlantassa oli 59 000 jäsentä osallistujina. Vuonna 1988 kansainvälinen organisaatio Junior Chamber International puolestaan sai ensimmäisen naispresidenttinsä, kun tehtävässä toimi hongkongilainen Jennifer Yu. Jenniferin jälkeen kesti toistakymmentä vuotta, ennen kuin samassa tehtävässä toimi toisena naisena yksi läheisimmistä nuorkauppakamariystävistäni, Karin Bisdee, nyttemmin Karin Fentonellis Uudesta-Seelannista. Tähän päivään mennessä JCI:llä on ollut naispuolisia maailmanpresidenttejä heidän lisäkseen vuonna 2013 italialainen Chiara Milani ja 2017 yhdysvaltalainen Dawn Hetchel. Kaikki 4 ladyä ovat loistavia johtajia ja persoonia, joita minulla on kunnia kutsua ystävikseni. Myös 1989 oli JCI:lle historiallinen vuosi, kun jäsenyys laajennettiin ensimmäistä kertaa Itäblokin maihin. Silloin vielä osana Neuvostoliittoa ollut Viro liittyi kansallisena organisaationa nuorkauppakamariin, samoin kuin Puola ja Unkari. Maailmankokouksessa 1989 koettiin myös poikkeuksellinen hetki, minkä ikuisesti muistan. Edellisen vuoden maailmanpresidentti Jennifer asteli lavalle juuri ennen virallisen TOYP